todella toivoisin, että meillä olisi Itävallassa myös tämmöinen verke, jonka tehtävänä on koko maan laajuisesti miettiä, että mitä nuorisotyön toimijat tarvitsee päästäkseen eteenpäin. Yksi keskeinen osa verken toimintaa on tietysti digitaalisen nuorisotyön näkyväksi tekeminen sekä kansallisesti että kansainvälisesti. Ollaan oltu verken kanssa tekemisissä digitaalisen nuorisotyön kanssa siinä mielessä, että Suomi on yksi Euroopan edelläkävijämaita ja me haluttiin esitellä sitä tietotaitoa, mitä Suomessa on muulle Euroopalle. Verken avulla me ollaan oikeasti tuotu digitaalinen nuorisotyö tämän meidän Erasmus Plus-verkoston tietoisuuteen ja siihen, että nyt sitä käsitellään muissakin maissa. Kun me tuota ensimmäistä hanketta tehtiin ja yritettiin myydä sitä kollegoille, kaikki sanoi, että ei meillä ole tämmöistä. Ja kun me tehtiin se ensimmäinen seminaari, sen jälkeen se on ruvennut näkemään kaikkien muiden työsuunnitelmissa. Se näkyväksi tekeminen tietysti tarkoittaa sitä, että tarvitaan tietoa siitä, että miten digitaalista mediaa ja teknologiaa hyödynnetään nuorisotyössä, ja sitä me ollaan tietysti paljon tehty vuosien varrella. Ollaan tuotettu selvityksiä niin sekä kuntien että järjestöjen ja sitten yhteistyössä myös seurakuntapuolen kanssa siitä, että mitä seurakunnassa hyödynnetään digitaalista mediaa ja teknologiaa. Aina joka kerta kun jotakin niin kuin omassa työssä nousee aiheita, mikä on digitaalisen nuorisotyön liittyvää tai muuta, niin se niin kuin kääntää katseet aina verkeen päin ja sieltä lähtee hakemaan vastaukset. Mä oon nähnyt verken syntymä hetkistä lähtien, että se tietotaito ja osaaminen ja kaikki se ymmärrys digitaalista nuorisotyöstä niin on kasvanut verken kasvamisen ja näiden vuosien myötä. Et se on hieno kasvutarina ja tärkeä osa linkittyen kaikkien nuorisotyöhön, mitä me Suomessa tehdään. Paljon yritetään tehdä yhteistyötä sekä valtakunnallisesti toimivien toimijoiden kanssa että sitten ihan paikallisella tasolla. Mutta sitten tietenkin myös se, että Euroopan tasolla eri toimijoiden kanssa pyritään tekemään sitä digitaalista nuorisotyötä hyvin monin tavoin. In my work with Youthlink Scotland, we've used various materials and outputs in a number of different ways, mainly through partnership working, through engaging with colleagues to be part of delivering our seminars and training for practitioners in our country, and also to work together to develop international projects. We've also used your publications to share ideas and practice from Digital Youth Work in Finland with practitioners in Scotland. Verke on tuottanut vuosien varrella hillittömän hyviä materiaaleja, jotka on silleen kauhean lähellä nuorisotyön arkea ja käytäntöjä. Niistä on helppo löytää tarttumakohtia oman työhön. Mut mun mielestä vielä tärkeämpää on se, että Verke on kehittänyt monenlaisia formaatteja, millä tavalla saadaan nuorisotyön toimijat kohtaamaan toisiaan ja kehittämään yhdessä uusia ideoita ja oppimaan toisaalta. Ja me on käytetty hyödyksi näitä ajatusmalleja, joita te olette kehittäneet digitaalisen nuorisotyön ympäriltä ja käännetty niitä myöskin